Hei, olen Miikka Ruokanen. Olen Helsingin yliopiston dogmatiikan professori eli kristillisen opin tutkimuksen professori. Olen toiminut liki 3 vuosikymmentä suomalaisten pappien ja teologian kouluttajana täällä Helsingin yliopistossa. Nyt olen suostunut ehdokkaaksi arkkipiispan vaaliin. Minä olen kotoisin Rovaniemeltä. Lukioni kävin kansainvälisessä lukiossa Britanniassa. Sittemmin toimin myös tutkijana Sveitsissä, Yhdysvalloissa ja Saksassa. Välillä olin reilut 2 vuotta seurakuntapappina ja yli 20 vuotta Tuomasmessun vapaaehtoisena pappina. Viimeisen reilun 10 vuoden aikana olen toiminut teologian opettajana myös Kiinassa. Olen osallistunut pappien koulutukseen tälle maailman nopeimmin kasvalle kirkolle. Minun mielestäni kristillinen kirkko on olemassa sitä varten, että syntyisi usko Kristukseen. Jatkuva rukoukseni on se, että meidän isiemme ja äitiemme kansankirkon hengellinen perintö voisi siirtyä lapsillemme, lastenlapsillemme ja tuleville sukupolville. Kansankirkolla on yhä vahva asema suomalaisten mielissä ja sydämissä. 80% kuuluu kirkkoon ja arvostetaan erityisesti lapsityötä ja nuorisotyötä ja diakoniatyötä. Ja tietysti kirkolla ja sen sanomalla aina paikka juhlahetkissä ja varsinkin elämän kriisitilanteissa. Mutta olemme myös erittäin suurten haasteiden edessä. Nimittäin tiedämme sen, että kirkosta erotaan. Ihmiset eivät ole kovin aktiivisesti osallistumassa kirkon toimintoihin. Myös varsinkin suurissa kaupungeissa kastettavien lasten ja avioliittoon vihittävien määrä on ollut laskemassa aika voimakkaasti. Kaikkein tärkeintä onkin se, että tässä kaikessa emme ole vain passiivisia tilanteen seuraajia, vaan aktiivisesti ja rohkeasti käymme kohti näitä haasteita. Murheet eilisen väistyä saa. Ylös nouskaamme, uusi päivä on. Riemuitkaa taivas maa, kiittäkää Jumalaa. Olkoon juhlamme loppumaton. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kirkon usko ja elämä perustuvat Jumalan sanaan. Jumalan sana ja sakramentit eli aineellinen sana tekevät kirkosta kirkon. Kirkon kallein aarre on pyhä evankeliumi, joka antaa meille synnit anteeksi, liittää meidät kolmiyhteisen Jumalan omaan elämään ja antaa meille varman toivon ikuisesta elämästä. Siksi tällaisen evankeliumin tuleekin kuulua kirkkaasti ja ymmärrettävästi kaikessa kirkon toiminnassa. Luterilaisuuteen kuuluu myös ajatus alati uudistuvasta kirkosta. Tällainen uudistus ei ole ensisijassa hallinnon, strategian tai toiminnan muutosta, vaan se on hengellinen uudistus. Ja tällainen uudistus on Jumalan lahja meille ja kirkolle. Vain Pyhän Hengen eläväksi tekevä evankeliumi voi uudistaa meidät. Kirkon uudistuminen ja jumalanpalveluselämän elävöityminen kuuluvat olennaisesti yhteen. Pyhä messu on seurakunnan elämän keskus. Se voisi olla sellainen viikoittainen juhlahetki, josta emme yksinkertaisesti voi olla poissa. Siinä Jumala sanansa ja sakramenttinsa kautta yhdistää meidät itseensä ja toinen toisimme ja lähettää meidät tähän maailmaan palvelustyöhön. Messussa me emme tarvitse niin paljon jäykkyyttä, virallisuutta ja surumielisyyttä, vaan iloa, ystävällisyyttä ja vapautta. Me emme voi estää ihmisiä eroamasta kirkosta siten, että vesitämme evankeliumin, vaan pikemminkin siten, että me löydämme evankeliumin uudella tavalla voimavaraksi arkielämäämme. Kirkon uudistus ei ole ensisijaisesti jokin ohjelma, joka annetaan ylhäältä, vaan se on alhaalta nouseva kansanliike, jossa tavalliset kristityt seurakuntalaiset ottavat entistä enemmän vastuuta seurakunnan toimintojen sisällöstä. Kirkkoon kuuluminen ei tulevaisuudessa ole mikään itsestäänselvyys. Ihmiset eivät kuulu kirkkoon pelkästään perinteen, tavan tai kasvatuksen vuoksi.
vaan kuuluminen on entistä enemmän perusteltu tietoinen valinta. Siksi kirkon pitää muuttua ulospäin suuntautuneeksi, tavoittavaksi kirkoksi. Osa tätä ulospäin suuntautumista on se, että usko näkyy mediassa. Erityisesti internet ja televisio esittävät haasteen, jotta sielläkin keskusteltaisiin uskosta, maailmankatsomuksesta, arvoista ja etiikasta. Kirkon viestinnässä tulee korostaa sitä, että kunnioittavasti keskustellaan erilaisten näkemysten välillä, mutta samanaikaisesti rohkeasti esitetään kannanottoja siitä, mitä itse pidetään oikeana. Alun alkaen piispa on kirkon jatkuvuuden ja ykseyden merkki. Hänen tulee ennen muuta pitää huolta siitä, että Kristuksen evankeliumi säilyy kirkossa. Ja jotta hän voisi tehdä näin, hänen tulee olla hyvä teologi. Martti Lutherin mukaan hyvä teologi on se, joka kykenee tekemään erotuksen evankeliumin välillä ja taas sen välillä, mikä ei ole evankeliumia. Piispan pitää huolta, että hänen hiippakunnassaan saarnataan ja opetetaan kirkasta ja ymmärrettävää evankeliumia. Hän on myös työntekijöiden ja muiden vastuunkantajien henkinen ja hengellinen tuki. Yhteiskunnassa piispan tulee osallistua keskusteluun arvoista ja etiikasta, ei sinänsä päivänpolitiikasta. Hänen tulee erityisesti puolustaa kaikkein heikoimmassa asemassa olevia ja puolustaa myös ekologisesti kestävää elämäntyyliä. Piispa on ennen kaikkea evankeliumin julistaja ja esirukoilija. Hän on kansanpalvelija eli liturgi. Hän rukoilee kaikkien kanssa ja kaikkien puolesta. Minulla on 2 näkyä, jotka ihan erityisellä tavalla koskettavat sydäntäni ja synnyttävät myös jatkuvaa rukousta. Ensimmäinen on se, että kaikki maailman ihmiset saisivat kuulla Kristuksen evankeliumin. Ja toinen on se, että kaikki maailman kristityt, me voisimme yhdessä käydä samaan ehtoollispöytään jonakin päivänä. Suomen seurakunnissa on paljon lähetysrakkautta ja rakkautta kansainväliseen diakoniaan. Mutta meillä on niin paljon resursseja, että me voisimme myös tehdä enemmän. Meidän kirkkomme voisi olla kansainvälisessä ekumeniassa aktiivinen aloitteentekijä kirkkojen yhteyden edistämiseksi.